Pieni hiekkakokeilu. Mikä hiekka sotkee eniten? Harmin paikka, että mä ehdin kaataa jo 2 mukia ja unohdin painaa nauhoitusta. Että tuolla on jo vähän sameutta tuolla vedessä. Äsken se oli vielä ihan kirkasta. Mulla on 2 hiekkaa kokeilussa. Kiramin pesty ja Weberin suodatushiekkaa, mutta ei pestyä. Weberi sotki kyllä, Kirami ei sotkenut yhtään. Heitetään uudet napolliset tonne, niin näette. Ensin Kirami. Se ei pöllyä, ei yhtään. Ei ollenkaan. Sitten Weberi. Kuten näkyy, niin Weberi pöllyä. Tonne pitäisi heittää 10 säkillistä ainakin. Mä taidan mennä tuolla Kiramilla. Mä en jaksa pestä kyllä pätkääkään. Mut siinä jos joku haluaa miettiä, että päästä yhtä helpolla kuin minä, niin et mitä ottaa. Kirami on kalliimpaa. Se maksaa toi 25 kilon säkki. Oliko tää 25 kiloa? Joo, oli. Tää maksaa jonkun 18 €. Ei se nyt niin paha ole. Weberin säkki oli 20 kiloa. Ja se oli jotain 13 €. Ei taida muutaman euron välirahalla kyllä viitti ruveta sotkemaan, lotraamaan veden kanssa. Semmosta tällä kertaa. Moi.